Moikka vaan kanan meille muualle. Ant Farm jatkuu toinen osa. Ja toi tällä kertaa mä ajattelin koittaa saada sitä hiekkaa vihdoin. Sitä varten, että mä tein sen lasin, joka on achievement numero 2. Ja hetkone, mulle on texture packi. Hetki. Tadaa! Nyt näyttää paremmalta. Hop! Blendaa ja sit mennään tonne noin. Eikö se hiekka ollut jossain aika paljon tuolla päin. Höm höm. Missä mä sen oikein näin? Vai oliko se jotenkin tuo syvällä? En mä tiedä. Käytäis kattoo, mikä tuolla on niinku tilanne. Tuolla on hiekkaa. Siellä on myös zombie. Miten täältä pääsee alas? Varmaan perinteisellä hardcore parkourilla. No, kyllä menee nyt vielä. Noin. Sit käydä. Ei käydäkään. Kohta ollaankin jo alhaa. Tuohon. Ja. Tuohon. Sitten voidaan varmaan tippua tähän. Siellä on pari zombit. Selvä juttu. Se ei mitä haittaa. Siellä on matkaa. Hitusen. Käydäs kerään nää tästä näet. Koska direttiä tarvitaan. Ja paljon. Pitiköhän tehdä vaan yksi lasi. Ilmeisesti. Sitten sen jälkeen pitäisi tehdä buketti. Se tarkoittaa sitä, että pitää varmaan mennä sinne spawnerille taas. Noin. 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 Hetkone. Mehän löydettiin se yksi spawneri siellä, jossa oli niitä taudinantavia spidereita, mitä ne onkaan. Cave spidereita, kun ne on. Taitaa olla jo. Niin niitä kun mennään mylläämään sieltä, niin ehkä me saadaan niistä sitten se. Oho. Ja toinen niinku seuraavaksi. Tuolla on myös tommonen mushroom biome. Oho, otin sitten tuolta hittiin vastaan. Ei tääkin ojakka. Jaa. Yeah. Tästä nyt pääsee kätevästi yli. Tuo on muuten spawneri tossa vieressä. Oho, nyt äätti. Merkki. Voi vitsi, idiootti. No tää on Enderman spawneri, niin sä tän voi rikkoa ihan rauhassa. Noin. Sitten kerätään pari hiekkaa tästä näin ja sitten lähdettiin muuten täältä pois. Niin tuolla on se spider spawneri. Niin kuin näkyy. Sitten pitäis tehdä iron toolsit. Tämän jälkeen. Näkyykö täällä mitään ironia? Tuolla näkyy redstone. Ei puulla pysty mun mielestä hakkaamaan sitä. Pitäisikö tuonne mennä? Ups, mitäs nyt tapahtuu? Ihan outo paikka. Mitäs tässä nyt oikein tapahtuu? Jotkut hiekat tippu täällä. Miksi täällä ei oo edes mitään? Mä luulin, että mä löysin jotain siistiä, mutta ei. Tästä päästään ylös ees. Tässä on vaan mennyt takas tonne. Huppro! Ei, mulla on yksi nuorki. Käytin onneksi tosi hyödyllisesti. Ootas hetki zombi, mä kerään tästä dirttiin. Huhhuh, noita lepakoita. Kyllä on tärkeitä.
Noin. Upp. Huh, oli lähellä. Käydäs kattoo vielä, mikä tää on. Timanttia, oho. Otetaan toi laava tästä pois. Nyt tuli mut aika pimeä. No niin, mä ainakin muistin. Toi on muuten ihan varma, että kun noi timantit rikkoo, niin sieltä tippuu spidereita ja sit sä kuolet. Voin melkein mennä vannomaan se. Käytäis vähän dirttiä täältä, kun ollaan näillä pohjalukemilla. Oh, mistä mä nyt sitä ironia saisi? Hetkonen. Onneks tää peli bugaa? Olisi tosta rikkonut, niin olisi varmaan saanut dunkkuu noita spidereita. Kiivetään takas ylös ja varmaan pitäis tehdä puukamat tässä välissä. Eiku siis kivikamat. Onko se puu kasvanut? Ja onko ne melonit kasvanut? Se on parempi kysymys vielä. Niitä nimittäin tarvis aika paljon. Tässä alkaa tulee nälkä. Minäköhän mä laitan ne kasvamaan? En ainakaan tähän välikköön, enkä tähän välikköön. Ja tää on näitä ihme silverfishejä. Jotka on muuten aika ärsyttäviä. Onks meidän puut kasvanut vieläkään? No ei ole. Eikä mulla ole luitakaan. Kasvakaa! Ei auttanut. Se on niin, että tästä mennään alas. Sitten tästä alas näin. Olisi voinut saada laittaa kasvamaan tonne ylös. Eikö nääkään kasvanut? No niin, ja sitten vielä yhden rikoin niistä. Nyt tonne vois kyllä mennä. Yhtä zombia vastaan voi vielä tapella. Okei, creeperi ja kaksi zombia lisää. Embekkä. Takas ylös, takas ylös. Pitäis varmaan jättää off-kameras illaamaan tänne hetkeksi, että noi jutut alkais kasvamaan. Ai että kun menee ruokapalkki, kun pitää hyppiä koko ajan. Mulla onkin zombifleshia, otetaan sitä. Ups. Mä oon mennyt katsoa tonne. Eiks täältä päässyt läpi? No kiertää ylhäältä. Varman päälle. Uppista. Ja puut ovat vieläkin. Yhtä pitkä kuin alun perin. Outs! Kannattaa tehdä niitä munia, niin sustakin on jotain hyötyä. Jos mennään nyt nukkumaan. Ei pysty, siellä sataa. Kuules possa, me tehdään nyt kivikamat, paitsi ettei oikein pystykään. Eikä meillä ole hiiltäkään. Tässä pelimuodossa ei ole yhtään hiiltä, että se pitää tehdä puusta ne hiilet. Voi vitsi, no niin. No niin. Shit, se oli siinä. Pakoon. Ei kai osaa kiivetä. Ei. Possu, auta. No etpä tietenkään. Vitsi, ne tulee kyllä ikävän lujaa. No mä kuolin tässä nyt ainakin ensimmäisen kerran, se on aika selvä juttu. Sinne meni sekin. En koskaan kuvitellut, että tuun siihen tilanteeseen, että mun pitää Wooden Hall taistella. Vitsi. Pelle! Mitä vilisee täällä? Aivan loputtomasti. Mulla on 1,5 healthia.
Onneks toi bugaa tossa jotenkin, et saa se sniikattua tästä. Kuoliks se? Ilmeisesti. Ei! Noniin, se oli siinä. Hoho. Ja nyt mä bugaan jossain täällä näin. Oho, no vähän on nyt hankaluuksia. En mä viittinytkään lopettaa, mutta kuolin tässä sitten 15 kertaa varmaan, mutta loppujen lopuksi sain laitettua tuohon sängyn ja tuohon dirttiblokkeja muutamaan. Oho! Ei mene ihan putkeen, mutta kyllä mä nyt yritän saada jotain aikaa. Tosiaan mun pitäisi edelleenkin tehdä, näitä pitäisi kasvaa näitä puiden ja sitten seuraavina haasteena on Infinite Water, eiku Iron Tool, sitten Infinite Water. Mutta mä tosiaan löytänyt sitä ironia muuta kuin siitä yhdestä paikasta, että tosiaan varmaan pitää tää sittenkin lopettaa tähän näin, koska puuteot oli vielä kasvaneet, enkä mä viitti ehkä tehdä videota silleen, että puu ei ole vieläkään kasvanut. Puu ei ole vieläkään kasvanut. Tosin voisi laittaa noita meloneita vähän kasvamaan tonne noin. Nyt kun on ruokapalkki täynnä jonkun takia. Noin, kiivetään tänne. Tänne mun lehmäaltaaseen. Voisin tuoda sen kodin sitten vaikka tänne näin. Paitsi että täälläkin taitaa olla joku silverfish spawneri lähettävillä. Voitte sitten lehmät sit varoa, ettei rikkois näitä. Sovitaanko niin? Se vaan sanoo muu. Ehkä se tarkoittaa, että joo. Noin, aina niitä pitää kasvaa aika vielä tosta. Nyt hetkone. Ne melonit ei varmaan olisi kasvanut siellä alhaalla, koska siellä on niin pimeät. No mutta nyt mä kyllä lopetan tän tähän näin. Mä hankin noita puita off-kamerassa sitten vähän, niin sitten päästään kunnon tosi toimiin. Anteeksi, kun ei mennyt niin putkeen, mutta ehkä ensi kerralla menee. Moikka! Big shottailu on mun elämäntapa. Mikä mua kaikki aina dissaa, ei ne osaa ees. Voiks koppaa?